Viikon yksi vinkki liittyy nyt muotoon leikattaviin mattoihin. Nämä on siis tällaisia lyhytnukkaisia mattoja, mitä ei ole kantattu, vaan se on ihan tämmöinen leikattu reuna, mikä ei sitten lähde purkautumaan. Näitä löytyy tällä huopapohjalla ja toinen vaihtoehto on sitten tämmöisellä liukuestepohjalla. Laatuja löytyy kyllä muitakin, mutta tässä on nyt esimerkkinä Vov, sitten löytyy Sweet ja Jats. Mutta löytyy sitten Noble ja Eden myös, mitkä on samanlaisia. Nämä voi tosiaan ihan mattoveitsellä tai sitten saksilla, saksia just sopivaan kokoon, jos on vaikka tosi pieni WC-tila tai sitten on joku semmoinen, mitä pitää väistää, menee joku putki tai muu vastaava, mutta haluaa sen maton sinne mahdollisimman laajalle alalle, niin sille putkelle voi vaikka leikata ihan kollon ja ei ole pelkoa siitä, että matto purkautuisi. Ja tämähän on kätevä vaikka pieniin WC-tiloihin, kun ostaa 67 x 103 kokoisen maton, niin sen voi tarvittaessa vaikka leikata kahtia, jolloin sulla on 2 kylppärin mattoa ja toisen ollessa pesussa voi sitten laittaa toisen lattiaan. Ja näistä kaikistahan on sitten saatavana myös mittatilausmattoja, niin saa esimerkiksi käytäviä just oikein levyiset ja pituiset matot. Lemmikitkin näistä todistetusti tykkää.